Garreni oli ihan tullut tappamaan. Uhkaamme meidän kolmesta aikaa. Tätä paskaa peliä. Syvana menee uhkaamaan meidän inhibitaattoria. Siipä. Vittua tää. Paha verit! Ammu itse, saatana. Shut down. Ei! Mika! Tarvitsen mennä hengiltä. Mita, please. Mä en nyt pysty jeesaa. Okei, okay, go. Triple kill, pentakill. Esto. Ei! Antakaa mä aloisin! Yes! Kautta näin saanut tiiä! Pentu! Okei, Pentu aikas. Kaikki muut saa siitä.